Miten asiat sujuu? Hyvinkö? Siltä näyttää ainakin. Joo, tässä on tosiaan pikkutauon jälkeen taas kampanja liikkeellä. Niitä 6 vuoden välein sattuu kohdalle. Aina on kuitenkin mukava tavata ihmisiä, teitä siellä ja kovin monella muullakin paikkakunnalla Suomessa. Tämä kampanja on lähtenyt liikkeelle oikein kivasti. Todella niitä kannattajakortteja oli paljon ja väkeä on ollut joka paikassa. Runsain mitoin se tietysti ilahduttaa ja toisaalta panen myöskin ajattelemaan, että se on erittäin hyvä asia, että teitä kaikkia kiinnostaa se, mihin suuntaan Suomi on menossa, mitä näissäkin vaaleissa tapahtuu. Se on jokaisen meidän asia. Miten sä näet, että miten tämä 6 vuotta on sujunut ja miten maailma on sinä aikana muuttunut ja miten Suomi on muuttunut? Niin kuin varmasti kaikki olette huomanneet, maailma muuttuu aika tiheään tahtiin tänä päivänä. Silloin 6 vuotta sitten oli aika lailla eri tunnelma. Elettiin sellaista, sanoisiko, tasaisen rauhallista aikaa. Mutta tunnelmat alkoivat kiristyä noin maailmanlaajuisesti sitten vähän ennen kuin Venäjä valloitti Krimin. Ja siitä lähtien on kyllä ollut aika vilinää. Mulla on ollut tapana vuoden päättyessä silloin tällöin pysähtyä ajattelemaan, että no nyt tapahtui kuluneen vuoden aikana niin paljon, ettei enää seuraavana vuonna voi tällaista tapahtua. Ja aina vuosi toisensa jälkeen päätyy siihen samaan ajatukseen. Se on tietyllä tavalla hiukan huolestuttavaa, kun me olemme oppineet tavallaan ajattelemaan, että me elämme hyvin järjestäytyneessä maailmassa, joka menee koko ajan eteenpäin ja joka koko ajan menee tietyllä tavalla parempaan suuntaan. Ja sitten alkaakin tällainen epävarmuuden aika ja kierre. No, tänä vuonna tai viime vuoden lopulla pysähdyin taas samaan ajatteluun, mutta aloin tuumalla, että jospa tänä vuonna sittenkin tapahtuisi, mutta jos alkaisikin tapahtua jotain positiivista enemmän kuin mitään kielteistä. Ja jos tästä vähän alkutuntumaa ottaa, niin näinä ensimmäisenä viikkoina niin nähtiin me sellainen yllätys, jossa Etelä- ja Pohjois-Korean väki tapasi toisensa, ja jos muistatte sen valokuvan, satuitte näkemään, se on vähän hassunpurinenkin pitkä pöytä, jonka yli sitten samanaikaisesti naapurusmaiden edustajat kättelivät. Siinä oli 10 kättelyä yhdessä kuvassa. No, kuinka järjestäytynyt se sitten olikaan, niin hyvä juttu kuitenkin, että tapasivat. Toivottavasti siitä alkaa tällainen hyvä kierre. Jos ajatellaan sitten Suomea ja muutoksia Suomessa, kyllä meilläkin sitä on ollut. Oli sellaista vähän, sanoisiko, tasaista mitään tapahtumattomuuden aikaa siellä talouden puolella, jolloin taas pudottiin sinne velkakuoppaan vähän turhankin syvälle. Mutta nyt vihdoinkin on nähty kasvua ja ymmärtääkseni tälläkin vuodelle etelä kasvua, joka tarkoittaa erittäin hyvää työllisyydelle ja se tarkoittaa myöskin hyvää sille meidän yhteiselle kassalle, jossa sitten toivon mukaan jossain vaiheessa on jotain jaettavaa. Se, mistä Suomessa meidän pitää olla huolissamme, on se, että minusta toinen toistemme kohtelu on vähän koventunut, erityisesti siellä somen puolella, siis vähän niin kuin suullisella ja kirjallisella puolella, mutta se on huono suunta se. Me tänä vuonna muistamme vuoden 1918 tapahtumia ja jos siitä jotakin oppia yrittäisi ajatella tämän päivän olemiseen, niin meidän pitäisi ymmärtää toinen toistemme lähtökohdat, vaikka olisimme täysin eri mieltä ja vaikka ne perusajatukset olisivat täysin erilaiset.
kyllä niistä kinata voi ihan reippaasti, ei siinä mitään. Mutta pitäisi muistaa kunnioittaa myöskin sen toisen mielipidettä, että on oikeus olla eri mieltä. Ei tarvitse välttämättä väärin ymmärtää kääntääkseen sen mielipiteen, vaan ottaa sen sellaisen. Minua vähän huolestuttaa nimenomaan se, että halukkuus ymmärtää väärin näyttää olevan paljon suurempi kuin halukkuus ymmärtää. Ei ymmärtäminen tarkoita samaa mielisyyttä, ei ollenkaan. Ei se ole sama asia kuin että hyväksy toisen mielipiteen. Mutta pitäisi ymmärtää ne lähtökohdat. Ja tässä olen käyttänyt sellaista termiä kuin yhteys. Jos meillä on yhteys toinen toisiimme, niin se on lujaa valuuttaa. Suomi on mitattu maailman vakaimmaksi maaksi monta vuotta peräkkäin jo. Se on erinomaisen suuri asia. Se sana vakaus ei nyt vielä sinänsä paljon kerro ehkä, mutta se tarkoittaa paljon. Ja minä käännän sen sanalla luottamus. Me luotamme toinen toisiimme, me luotamme yhteisöön, me luotamme läheisiin ja me luotamme jopa tähän yhteiskuntaan. Sillä tavalla se vaan selittyy se, että Suomi on kaikkein vakain. Mutta ei se sitä tarkoita, etteikö meillä petraamisen paikkaa siinäkin olisi. Kiitos. Hienoja asioita. Se on kampanjan teema on tällä kertaa rauha ratkaisee. Ja avaisitko meille vähän sitä, että mitä ajattelua tämä kaiken kaikkiaan pitää sisällään? Joo. Mä haluan katsoa rauhalliseen tulevaisuuteen. Siis rauha nousee siinä esiin. Yleensä ensiksi tulee tietysti mieleen rauha ikään kuin sodan tai kriisien vastakohtana. Minä en entele minkäänlaista sotimista. Minusta Suomeen ei kohdistu mitään ulkoista erityistä uhkaa. Mutta siitä huolimatta, kun maailma on mikä on, niin meidän pitää osata olla varuillamme. Ja siksi tässä rauhassa sodan kriisin vastakohtana oleva rauha rakentuu siihen, että me olemme tarmokkaita rakentamaan systeemiä, jolla me pidämme puolemme kaikissa olosuhteissa. Se tarkoittaa sitä, että suomalaisten maanpuolustustahto on maailman kärkiluokkaa, me pidämme siitä kiinni. Me rakennamme omaa puolustustamme, mutta me harrastamme tiivistä yhteistyötä Ruotsin kanssa. Me olemme Naton jäsen, siis partneri, hyvä kumppani, ja me toimimme myöskin suoraan Yhdysvaltojen Britanniankin suuntaan. Ja pidämme sen sellaisena. Lisäksi me sitten toivomme, että Euroopan unionista kehittyisi turvallisuusyhteisö. Nimenomaan takaamaan turvaa, terrorismia, maahanmuuttoa, jopa kriisiäkin vastaan. Se ei tarvitse liittovaltiota, ei minä en kannata liittovaltiota, vaan kannatan sitä, että Euroopassa on asenne ja lähtökohta, että unionin pitää kertoa meille kaikille, että pidämme huolta turvallisuudesta. Ja sen jälkeen meillä on hyvä ja hyväksyttävä unioni. Ei sitä tehdä rakenteella, vaan sitä tehdään asenteella. No, edelleen sitten me pidämme hyvät suhteet tuohon itäiseen naapurimme. Ne ovat hyvin selkeät ja sellaisena minä ainakin ne pitäisinkin. Selkeät, avoimet ja hyvät. Selkeys tässä tarkoittaa sitä, että me osaamme sanoa ei niin, että se uskotaan. Ja kumpikin ymmärtää, missä on erimielisyys ja missä voidaan keskustella. Niin on myöskin edetty. Mutta sitä rauhaa on monenlaista muutakin. Luonnonrauha on ehkä kaikkein akuutein ongelma itse asiassa. Ihmiskunta ja luonto eivät ole tasapainossa ja se näkyy ilmastonmuutoksena kaikkein selvemmin. Sitä vastaan meidän täytyy taistella ja siinä meillä on nyt erinomainen tilaisuus arktisen huippukokouksen puheenjohtajana kiinnittää erityishuomio arktiseen alueen, koska jos me menetämme arktisen, me menetämme maapallon. Tämä ymmärretään aika laajasti ja olen varma, että Suomi saa tukea siihen, että me menemme siinä suhteessa eteenpäin. Olen itse saanut tukea siitä sekä presidentti Putinilta että Trumpilta, mikä oli vähän yllättävääkin. Sitten mennään siihen meidän kolmanteen rauhaamme, yhteiskuntarauhaan, joka tarkoittaa paljon juuri sitä vakauttamista,
Mä puhuisin tässä yhteydessä muutaman sanan ehkä meidän suurimmasta sisäisestä ongelmastamme, joka liittyy syrjäytymiseen, siihen, että nuoria edelleenkin syrjäytyy ehkä enemmän kuin ennen. On ihan selvää, että tässä julkinen sektori kantaa päävastuun se, että meillä on edelleenkin nuorilla avoimena mahdollisuus, niin kuin me sanomme, että Suomessa on jokaisella mahdollisuus. Se pitää taata. Mutta mekin voimme tehdä paljon vapaaehtoistyössä, tehdään hirvittävän hienoa jälkeä. Ja jokainen meistä itse asiassa on tässä tekijä. Meillä jokaisella on mahdollisuus vaikuttaa ja me jokainen vaikutamme. Mitä tällä tarkoittaa? Tarkoittaa sitä, että varmaan kaikilla teistäkin on sellaisia tuokiokuvia jostain menneisyydestä kaukaa, että silloin sellainen ja sellainen ihminen, ehkä joku aivan tuntematonkin, sanoi minulle jotakin, joka vieläkin muistaa, pari sanaa vain, että niin kuin mulle, Sauli, älä tee koskaan enää noin, tai joskus jopa niin, että no kerrankin teet toiteenpäin, harvemmin kyllä. Sitä jää ihmettelemään, mikä kumman takia tällaiset vanhat mielikuvat ovat säilyneet, tuntemattomankin sanomat. Ja vastaus on hyvin selvä, ne ovat vaikuttaneet. Siksi ne ovat säilyneet mielessä. Ja lähdetään tästä liikkeelle. Me vaikutamme kaikki koko ajan toinen toisiin. Me vaikutamme erityisesti nuoriin. Ja ajatelkaa, että jos me vaikuttaisimme positiivisella tavalla enemmän kuin moitteita jakamalla, kannustamalla, ehkä ojentamalla, niin sillä saadaan saada paljon aikaiseksi jonkun nuoren mielessä, jonka polun valinta on kuitenkin hyvin satunnainen joskus. Eli me kaikki vaikutamme, pidetään sen mielessä. Me voimme tehdä paljon hyvää sekä toisille että viime kädessä itsellemme sillä tavalla. Oli tosiaan aplodin arvoiset sanat. Mä muistan ainakin nyt 2007 tukipummit, 2012 ihan pieniä asioita. Hankkeet on sinun käynnistämiä ja tämä nuorten syrjäytymisen ehkäisy on ollut aina lähellä sun sydäntä. Se on hienoa. Tuossa viittasit jo vähän niin kuin näihin uhkiinkin, missä meillä vähän tällä maan sisällä on petrattavaa. Vahvuuksiakin jo summassa. Entäs jos me ajatellaan nyt Suomea sitten, rakasta Suomea isossa kuvassa osana maailmanpolitiikkaa. Sulla on vähintäänkin hyvät suhteet suurvaltajohtajiin sekä Euroopassa että maailmanlaajuisesti. Putin, Trump ja niin edelleen olet päässyt tapaamaan heitä ja jutellut heidän kanssaan. Mitä nämä keskustelut on Suomelle antanut ja toisaalta mitä Suomi on pystynyt antamaan näissä keskustelussa näille suurvaltajohtajille? Joo, ensiksikin sellainen havainto tässä on tullut tehtyä, että ihmisiä me vain kaikki olemme, istuu sitten kuinka korkealla pallilla kuka tahansa. Viime kädessä ihmisiä ja niin minä työtäni teen ihmisten kanssa, on se sitten presidentti tai ei. Lähdetään ensin liikkeelle siitä, että mitä me voimme antaa. Jostain kumman syystä meillä todella nyt on Pekingiin, Moskovaan, Washingtoniin ja sille välille paljon yhteyksiä auki ja suhteellisen avoimia ja suoria yhteyksiä. Voimme ottaa asioita esille. Ja luulen, että jotenkin tällainen pieni toimija, Suomi on kuitenkin pieni ja vaaraton toimija, on jossain aina syntyy tilanteita, joissa saatetaan tarvita sellaista pientä välissä toimijaa, ja me tarjoamme tällaisia niin sanottuja hyviä palveluksia, niin kuin diplomaatit sanovat. Ne voivat olla hyvin pieniä, ne voivat olla sanan viemistä tai kuljettamista tai mielipiteiden vaihtamista. Tai ne voivat olla suurempia aina rauhanvälityksiin asti. Mutta niitä on kysytty, niitä me olemme auliisti tarjoamassa, jotta rauha säilyisi. Mitä me sitten saamme, on tietysti valtavan hyödyllistä, että pysymme koko ajan kärryillä siitä, että mitä maailmalla ajatellaan, miten nuo suuret asemoituvat suhteessa toisiinsa ja suhteessa meihin.
Ja tämä on se meidän saantomme siitä. Siitä on joskus aika paljon hyötyä sitten, kun me ajattelemme, miten me itsemme asetamme. Miten tässä on nyt satapäinen yleisö, reilusti ihmisiä paikalla ja hienoa tosiaan, että olette lähtenyt liikkeelle. Mikä sun tulkinta on nyt siitä, että jos mietitään tätä maailmanpolitiikkaa ja maailmanpoliittista tilannetta tällä hetkellä, onko meillä oikeasti tai aidosti aihetta olla huolissaan? Sä yhden valonpilkahduksen tuossa jo mainitsit, tämän koreoiden keskinäiset neuvottelut ja niin edelleen, mutta miten sä tulkitset tätä kuvaa? Se on oikeastaan vähän surullisen iloinenkin tarina siinä mielessä, että minä en usko, että suursotia syntyy sen vuoksi, että jokainen toimija ymmärtää, että sellaisessa sodassa ei ole voittajaa. Voi olla joku, joka häviää vähemmin kuin se, joka häviää eniten, mutta kaikki häviää. Ja kyllä tämä ymmärretään varsin hyvin. Ja se on siinä mielessä surullisen iloinen tarina, että tarvitaan tällainen ikävä syy, jotta saadaan asiat pysymään mallillaan. Minä en usko todellakaan mihinkään maailmanpaloon. Valitettavasti sotia käydään jatkuvasti eri puolilla ja niiden selvittämisessä on jo ihan tarpeeksi puhua. No, jos tässä vaiheessa vähän katsotaan 6 vuotta eteenpäin, niin miten sä näet, että miltä maailma tulee näyttämään? Jos tulkitset nyt heikkoja signaaleja, tietoa, mitä sulla on, niin miltä maailma voisi näyttää 6 vuoden kuluttua? Tämä on myöskin toiveen sekoittamaa tulevaisuuden kuva. Se on aina tärkeää. Kyllä mä uskoisin, että juuri näissä kriisitilanteissa kyllä niitä tullaan näkemään. Niitä syntyy uusia, jotka vanhat saattavat elää 6 vuotta vielä. Mutta se, mitä toivoisin, että löytyisi enemmän mekanismeja, joilla niitä ratkaistaan. Ja nythän ongelmana on se, että esimerkiksi YK on menettänyt tuntuvasti asemansa. Olisi hyvä, jos YK vahvistuisi. Ja siinä tarkoituksessa Suomi kannattaakin sitä reformia, jota nykyinen pääsihteeri Guterres ajaa. Koska YK sen mekanismin parhaiten taitaa ja YK sen parhaiten hoitaisi. Mutta kyllä mä toivon, että suurvaltojen kesken ymmärrys jotenkin lisääntyisi. Mun ennustukseni on se, että sikäli kuin Trump selviää noista Venäjän selvityksistä, joita Yhdysvalloissa käydään, jos hän niistä selviää, niin mä näen kyllä sen jälkeen selvä kiihdyskaareen, että Moskova ja Washingtonin suhteet lähtevät paranemaan. Ja tässä suhteessa en siis näe, haasteena on se, että löytyykö se mekanismi, jolla kriisiä saadaan paremmin ratkaistuksi. Sitten kun mennään sinne ilmastonmuutoksen puolelle, se on ehkä vielä haasteellisempi alue. Nyt on kuitenkin selviä merkkejä siitä, että teknologiaa kehitetään koko ajan. Mä uskon myöskin, että vaikka nyt Yhdysvallat on suhtautunut kovin kriittisesti tai Trump tähän Pariisin sopimukseen, niin kuitenkin uskon, että yhteisiä pyrkimyksiä löytyy. Minun kokemukseni hänen kanssaan keskustelusta oli aika yllättävää. Nimittäin hän totesi, että tämä mustan hiilen ongelma tuolla arktisella, se on parhaiten järkeen meneviä ympäristöhankkeita hänen mielestään. Eli hyväksyi sen ajattelun. Ja tässä suhteessa olen saanut vähän muualtakin neuvoa, eli se, että hänen kanssaan pitää irroittaa asioita sieltä päävatsakkeen alta ja saattaa hyvinkin olla, että niissä päästään eteenpäin myöskin tässä ilmastonsuojelun puolessa. Se väestökehitys tuolla kehitysmaissa, se on huolestuttavaa. Siihen meidän pitäisi löytää lääkkeitä ja se ainoa lääke on todella, että naisten asemaa siellä tuntuvasti ja nopeasti saataisiin parannettua. Siis naiset eturiviin ja tytöille koulutusta
se olisi lääke myöskin väestön lisäykseen. Valitettavasti vain siihen liittyy aina sitten sellainen hyvin, hyvin syvällä oleva asennepohja. Ja asenteiden muuttaminen on todella vaikea ja pitkä prosessi. Olen tässä parikymmentä minuuttia nyt tämmöisessä ihan keskeisessä ydinkysymyksessä, jotka koskettaa näitä vaaleja ja tasavallan presidentin tehtävää. Jos kevennetään vähän sen, niin kevennetään pois. Mä tiedän, että sinusta löytyy semmoista vekkuliakin kaveria, mutta ehkä aika iso yleisö saattaa mieltää sinut vähän vakavaksi. Ehkä totiseksi, en tiedä. Sitä ei voi sanoa, mutta juristinlailla sä oot asialinjalla aina. Ja se on tietysti hieno piirre ihmisessä, mutta otatko sä aina kaikki asiat niin vakavissa tässä presidentin hommassakin, vai onko siellä tullut semmosia tilanteita vastaan, että on niin sanotusti pokka meinannut pettää, tai on käynyt lähellä, tai onko tapahtunut kommelluksia? Tietenkin niitäkin kaikenlaista sattuu, koska ne kyllä vielä kompastunut mihinkään. Siis fyysisesti, ehkä henkisesti kyllä. Nämä on joskus ihan jänniä ja nautinnollisiakin tilanteita, nämä esimerkiksi valtionpäämiesten tapaamiset. Ja erityisesti Putinin kanssa täytyy olla aika hereillä sen vuoksi, että hän on huumorimiehiä, mikä varmaan yllättää monet. Sellaisen tilannehuumorin hän hallitsee erittäin hyvin, mutta hän hallitsee sen vähän liiankin hyvin, koska aika usein siihen hänen huumorinsa liittyy niin sanottu venäläinen vihje. Ja sen lukeminen vaatii valppautta kyllä, että ahaa, niin tollainen juttu, mutta mitä sillä mahdetaan ajaa takaa tässä tilanteessa. Ne on niitä hyvin mielipainuvia tapahtumia. Ei mitään kovin suuria kommelluksia. Mulla on hyvää väkeä, joka aina taluttaa mut oikeasta ovesta sisään ja ulos. Ja lennu, joo. Hei, kiitoksia tästä. Siirrytään seuraavaan. Annetaan apuoli tässä vaiheessa. Mukaan toimittaja, kirjailija ja lähimmäisyyden suurlähettiläs Aino Suvola. Sekä yrittäjä Jose Ajala. Me suomalaiset ollaan luonnostamme aika vaatimatonta kansaa, vaatimatonta sorttia, vaikka monet kansainväliset tutkimukset nostaa meitä kuitenkin sinne kärkeen. Me puhutaan paljon PISA-tutkimuksista ja luovuutta mittaavista tutkimuksista. Me sijoitutaan niissä hyvin aina. Ja Sauli on tuonut sitä myöskin esille ja kannustat aina tähän positiiviseen ajatteluun tässä. Meillä on siis osaamista ja siitä me nyt keskustellaan tässä. Te voitte kommentoida toistenne vastauksia sitten ihan vapaasti. Mutta aloitetaan tästä Ainon luolta. Sä oot puhunut paljon ihmisyydestä, ihmisyyden arvostamisesta. Se, että ihmisestä välitetään, se luo oman arvon tuntoa ja itseluottamusta, joka on varmasti pohja kaikelle osaamiselle ja kyvylle hyödyntää sitä. Mutta Aino, osataanko me oikeasti arvostaa Suomessa vähän niin kuin erilaista osaamista? Mielletäänkö me esimerkiksi lähimmäisestä välittäminen tai rohkeus osaamiseksi? Ja onko se sitä? No mehän osataan mitä vaan, kun meitä hoksautetaan. Mutta on aivan totta, että me ollaan jotenkin tutkintosuorite, CV-keskeisiä, pitää olla näyttöä. Mielellään semmoista, mikä on näytettävissä numeroin ja laskettavissa. Mutta sitten esimerkiksi sosiaalinen osaaminen. Koulussa joka luokassa on joku tyyppi, joka huomaamatta sovittelee tilannetta. Me osataan kuutta kieltä, mutta me luetaan huonosti ihmistä. Meidän ihmisen lukutaito on huono. Ja nämä sosiaaliset osaajat osaavat sitä. Heitä tarvitaan työelämässä, työyhteisössä, koska se kiusaaminen, jota on kouluissa ja töissä, niin sehän on pelkkää menoerää kaikki. Ja sen vuoksi mä arvostan tutkintoja, mä arvostan huippuosaamista, mutta mä arvostan semmosia pieniä tekoja, joita jokainen voi tehdä arjessa ihan ilman tutkintoakin.
Ja sitä paitsi mä niin rakastan jokaista auton asentajaa, joka ymmärtää mun vanhaa autoani, jota tietokone ei tunne. Ja mä rakastan jokaista semmoista arjen osaajaa. Ja sitten mä rakastan niitä vanhoja ihmisiä, jotka osaa hoksauttaa meitä siinä, että mikä on oleellista. Mä rakastan sitä vanhaa mummoa, joka oli tämmöisessä vaihtuvien hoitajien jatkuvassa pyörteissä. Ja sitten hän yhtäkkiä pysähti ja sanoi, tuosta tytöstä tulee hyvä hoitaja. Silloin hyvät kädet. Silloin hyvät kädet. Ja mä arvostan näitä hyviä käsiä. Ja kun sanoit, että ihmisyys on se kaiken pohja, se on rauhakin alkaa kasvusta ihmisyyteen, niin jokaisessa meissä on se oma ihme. Ja nyt ratkaisevaa on vain se, että vanhemmat rakastaa vahvaksi, että sä tiedät, että on yhdet silmät, joiden luossa voit mennä, vaikka sä oot saanut viitosen kokeista. Ja että opettaja saattaa sen lapsen oman osaamisen yhteyteen. Ja tämä ei maksa mitään, tämä ei vaadi investointeja. Se vaatii sitä, mistä Sauli puhut, että me kohtaamme kunnioittavasti toisemme. Tässä on aplodit. Sä olet lähtöisin Ecuadorista, ollut täällä jo pitkään ja sä oikeastaan jouduit tänne Suomeen. Sun piti mennä vaihto-oppilaaksi lukioaikana Norjaan, mutta pääsit tänne. Ja silloin suomalainen perhe halusi kovasti sun tänne näin ja sä olit heti valmis, ilman muuta. Jos näin paljon musta välitetään, niin mä tuun Suomeen silloin ja sillä tiellä olet. Sä oot menestynyt yrittäjä mutta kahdella täysin toisistaan poikkeavalla alalla. Sun yritys Stafix tekee staattisesti tarttuvia, siis liimattomia tarroja. 90% liikevaihdosta tulee siinä yrityksessä tulee viennistä. Mutta sit sulla on tää suomalainen. Sä vaalit myös suomalaista perinnemiljöötä. Eli savutuva napaja on sinun ja sun vaimon hellässä huomassa. Millaista osaamista vaatii ensiksi se, ensinnäkin asettuminen vieraaseen kulttuuriin ja sitten se niin kuin hoitaa kahta täysin erilaista yritystä? No, ensinnäkin varmaan asettumisen toisen kulttuuriin, tai ehkä paremmin sopeutuu toisen kulttuuriin. En näkisi, että vaatii osaamista, enemmän se on asenne minun mielestäni. Ja tarkentaa ainakin itse henkilökohtaisesti aina kiitollisuus ja positiivisuus on ollut keskeisiä, jotka ilman muuta, mä uskon, että ilman niitä en olisi tykännyt tai viihtynyt tässä Suomessa niin paljon kuin mä olen viihtynyt. Ja varmaan auttaa monissa muissakin asioissa. Mutta sitten yrityksen pyörittämisessä osaamisesta kun puhutaan, mulla on siitä varten Jyväskylän ammattikorkeakoulun International Business -tutkinto, jolla on oppinut jonkun verran, mutta siitä mitä eniten on saanut on se ehkä osaamisen, että pitää osata hankkia tarvittavaa osaamista. Koska ei välttämättä tiedä, mitä tuleva pitää, etkä pysty ennakoimaan, mitä taidot tai tiedot pitäisi oppia, mutta pitäisi osata hankkia niitä. Ja minun mielestä koulutuksella on ollut erittäin tärkeä niin kuin rooli siitä, että oppii hankkimaan tiedot, kyseiset taidot. No, molemmat yritykset on täysin erilaisia toisista, mutta niissä on samanlaisia lainalaisuuksia. Yritys pitää olla kannattava, pitää tietää kenelle myydä mitäkin. Mutta sitä tarkempaa pitää olla tyytyväisiä asiakkaita ja sitä vielä tarkempaa tyytyväisiä työntekijöitä, henkilökunta pitää olla tyytyväinen. Jos niitä on kohdalla, kyllä mä uskon, että toimialalla ei ole niin merkitystä. Ehkä nämä oli mulle semmoinen henkinen kynnys, kun totta kai suomalainen perinne miljo oli ekotorilaisena aika iso kynnys ottaa tehdä päätöksiä, että mä en halua muuttaa tämmöinen suomalainen perinne paikka, mutta sitten rohkenen ajattelemaan, että ehkä ulkomaalaisena pystyy arvostamaan eri tavalla, mitä ehkä jopa suomalaiset pitää itsestään selvittää. Ja se on kyllä antanut rohkeutta kokeilla ja todella innossa nykyään olen siellä kehittämässä suomalainen perinne miljo. No, tässä sä oot jo vähän liitannutkin tässä
nuoriin tuossa uuden vuoden puheessa viittasit myöskin nuoriin ja heidän tulevaisuususkonsa, ja sulla on siitä vähän huoli, että aina se hyväkään yritys ei riitä siihen oppimiseen tai pärjäämiseen sitten tuolla, vaikka me puhutaan, että Suomessa on kaikilla aina mahdollisuus, mutta miten huolestuttava tämä tilanne on ja mitä me voitaisiin oikeasti nyt sille tehdä? Sä oot ollut toiminnan siellä tässä edellä mainittujen muun muassa tukikunnien kautta ja muiden hankkeiden kautta, mutta mitä tällä hetkellä, mitä on ihan olennaista? Olennaista on varmaan vaikka ottaa oppia tämän pöydän annista, edellisistä puhujista, ei niinkään varmaan en ole itsestäni. Mutta se, että mitä Aino kuvasi tuossa, on sellaista, sanoisinko, ehkä se on arkipäiväistä, normaalia, ihmismäistä ajattelua. Joskus se tässä maailman kiireessä tahtoo unohtua. Ja jos me sillä tavalla suhtaudumme nuoriin, niin luulen, että se ei ole, saattaisi ainakin osin asiaa auttaa. Ja sitten toinen on ottaa oppia Jose. Ja siitä, jonka minä kuulin sinun puheenvuorostasi, on täydellinen ennakkoluulottomuus. Ja jos meidän nuoremme, jos heitä rohkaistaan samalla tavalla täyteen ennakkoluulottomuuteen, niin yhä useampi heistä huomaisi, että jokainen ihminen on muuten hirmuisen hyvä jossakin. Sitä vaan ei aina itse huomaa tai osaa ajatellakaan. Ja jos sellaista asennetta olisi, mä luulen, että se, että tulee vieraaseen maahan, se on niin luja haaste jo sinänsä, että se varmaan on kasvattanut sieltä sisältä sellaisen ikään kuin ponnen ja niin kuin me sanomme sisun. Eli kun joutuu vaikeisiin olosuhteisiin, siinä ihminen venyy myöskin parhaimmillaan. Mutta ei saa joutua liian vaikeisiin olosuhteisiin, niin kuin ehkä monet meidän nuoristamme ovat joutuneet. Ei ole näköalaa. Mitä sitten voidaan tehdä? Tätä ei saa tulkita nyt väärin, mutta juttu on niin, että julkinen virasto ei ole kaveri, eikä ole ystävä, eikä siitä naapuriksikaan ole. Sillä on oma tärkeä tehtävänsä julkisella sektorilla tässä asiassa. Ja sen pitää tämä runko pystyssä. Mutta yhä enemmän on meissä sellaista toimintaa, otan nyt esimerkiksi vaikka sen Me-säätiön, jonka nämä upporikkaat pelin nuoret peliyhtiön kaverit perustivat ja panivat suuren pääoman siihen vielä, jossa nyt niin kuin Paananen, tämä kaveri, joka oli toimitusjohtajana, kertoi, he asettavat ikään kuin tähän tuollaiset liiketaloudelliset tavoitteet, numeeriset tavoitteet, joista ei Aino kyllä tykkää, mutta samalla tavalla kuin he asettavat peliyhtiölle tulostavoitteet, niin he asettavat myöskin sellaisen tulostavoitteen, että 2050 Suomessa ei ole yhtään syrjäytynyttä nuorta. Ja seuraavat sitä suorastaan ja tutkivat eri menetelmien ikään kuin toimivuutta siinä suhteessa. Mä uskon aika paljon siihen ja uskon, että meistä kaikista, niin kuin totesin, meistä kaikista olisi siinä hommassa huomattava apu. Mitä fokustempua minä en kyllä kykene keksimään. Mutta se, jos puhutaan työyhteisöstä esimerkiksi, niin on... Esimerkiksi Kasi on ihan hyvä numero. Kasi on erinomainen numero tässä tapauksessa. Suorastaan kiitettävä. Mutta se, että tämä markkinatalous on johtanut vähän siihen, että me kohdellaan niin työntekijöitä, se on joko tuloksen tekijä tai kustannusvastuuntekijä. Ja me on alettu sitä kohdella vähän toisiammekin, niin kuin markkinaesteinä, jotka on raivattava tieltä. Joku meistä lähtee ja sen on minä. Ja se kuventaa työilmapiiriä ja se pelottaa, pelko kahlitsee luovuuden, uskalluksen, että sä olisi tullut tänne ja laskeutunut savutuvan apajalle, jossa olisi pelkäävää sorttia. Että sut on rakastettu vahvaksi
Ja siinä on se pointti, vaikka me nyt on kohta kun väyryneitä toistan, että katsotaan kirjasta. Niin, rakasta minut vahvasti. On edelleen käyttä sääntö. Ja eikä maksa mitään. Ja kun mä katson sitä kirjaa, niin siinä on vanhan aina, se on kirjoitettu 91. Vanhaa siinä on RMT ja Markka. Muuten se kävisi niin kuin ihan tämän päivän tavoitteeksi. Ja kun me rakastamme toisemme vahvoiksi, niin silloin mä uskallan myös epäonnistua. Koska mä tiedän, että mut otetaan vastaan sellaisenakin. Ja juuri se monenlaisen osaamisen arvo. Että esimerkiksi jos puhutaan hienestä, niin mulla on tuossa tuo sateensuoja, kun mä teloin polveni ja rupesin käyttämään sitä kävelykeppinä, joka luisti tietysti joka paikassa. Niin minun ritarini teki siihen kävelysauvan kumitolvan sinne. Ja se olisi ihan hyvä innovaatio. Mutta se on sen verran syyverä, ettei se osaa niin hakea mitään patentteja eikä viedä eteenpäin näitä. Mutta tässä tullaan siihen asioon osaamisten yhdistämiseen. Että toisilla on toiset askareet, niin kuin kahdisillassa sanotaan. Ja me yhdistämällä ne osaamiset, niin tulee se arvo myöskin sille erilaiselle osaajalle. Se, miksi me pelätään toisiamme, niin johtuu siitä, että mä pelkään, että mä en riitä. Mä en kelpaa, mut hylätään. Ja se on tosi rankka tunne. Hyvä. Millä lailla tässä on nyt tullut mainittu näitä seikkoja, on puhuttu myöskin henkilöstön hyvinvoinnista ja työhyvinvoinnista ja nuorten hyvinvoinnista ja tällaista. Millä tätä osaamista voidaan täällä vaalia? Jos me ajatellaan vaikka koulutustakin, koulutus on aina osaamisen pohja, mutta PISA-tuloksista vähän sen laskenut, ei ratkaisevasti. Teams-tutkimuksen käyrät näyttäisi etenkin poikien kohdalla menevän vähän alaspäin tai aika vertailumaita enemmän laskusuuntaisia ovat ne korkeakouluopintoihin hakeutumisen perusteella arvioiden, sekin arvostus on vähenemässä. Mitä meidän pitää tehdä, mitä, että meidän osaamistasomme säilyy? Aloitatko Sauli? Ihan lyhyitä vastauksia, meillä alkaa aika olla vähissä. Mä olen tässä suhteessa kovin vanhakantainen ihminen. Suomi on yhdelle korkealla PISA-tutkimuksissa. Jos katsotaan, kuinka paljon Suomi käyttää rahaa siihen koulutukseen, niin me olemme enintään keskiarvoa OECD-maissa. Sitä ei siis rahalla ole tehty. Millä se sitten on tehty? Tiedättekö, minä uskon vakaasti siihen, että se on tehty kahdella asialla. Sillä, että Suomessa, kun on köyhissä, niukoissa oloissa eletty, on aina opittu kunnioittamaan osaamista. Muistan hyvin lapsuudesta, niin sellainen sana kuin kova työmies oli hurja kehu. Ja osaava on aina ollut arvostettu. On siis arvostettu osaamista oppimista. Se on yksi elementti. Ja sitten meillä on aina arvostettu opettajia. Tänä päivänäkin suomalainen opettaja oppii tai valmistuu korkeakoulusta toisin kuin monissa muissa maissa. Ja on siis todella hyvä opettaja. Ja jos meillä on yhtälö, jossa arvostetaan sitä, joka opettaa, ja arvostetaan ne, jotka oppivat, ne arvostavat oppimista, niin siitähän syntyy kovaa jälkeä. Ja tätä ketjua ei saisi päästä rikkoutumaan. Sen vuoksi minä esimerkiksi kannatan kyllä hiukan enemmän yhtiä siihen koulukuriin. Ja jotta tuo kunnioitus säilyy. Ja sitten pitää osata nuoria motivoimaan pitämään se sama kunnioitus osaamista kohtaan kuin Suomessa on selkäytimessä ollut. Asioita, ja minulla on oikeastaan vain yksi viesti tai oikeastaan toivomus, että nähkää oman elämänne onni, sillä se on arvokas asia, ja sitä meillä kaikilla kuitenkin on, jos hetkeksi pysähtyy ajattelemaan. Ja se, tiedättekö mitä, tuottaa paljon voimia. Kaikkea hyvää teille!